Sinä pellemahan mitä kuule. Tämä takki on selvä merkki siitä, että minä on mutapainin kuningas. No noin, kun se veti kuule lekmattiseksi olon sotana. Onko sinä... Tarvitteko sinä jotain hoitoa? No jos mä olisin tulpan mun perseeseen, niin se riittäis. Tulpan perseeseen? No odotappa kuule hetken aikaa. Pysy sinä, älä liikahda, älä hievahda mihinkä kuule. Tuosta irtama sootana viekö? No, eikö no? Sitten housua kinttuu. Tosta noin. No, hyvin helvetti, kun onkin no, tuore paska, nana tuore paska. No, toi tollanen kärryn aisanpätkä tuosta, niin varmasti mallaillaan pikkusen tää passoa, kun se sinne... Sattuuko tuo? No eipä se sattu, kun se kun leviää yllistys vaan kuule siihen ja levitä vähän pakaroita, niin... Juu, meitsi levittää. No niin, minä lasken kolme ja sitten mentiin tää yksi. Kaks. Ja sitten kun sinne meni, sotana! Mitä? No ei sulla kuin korkeeta ranteen paksuinen. Helvetti, aikuinen mies sen verran paskotakin. Kauan tää jatkuu. No minä sanoin sulle tää pari päivää, tää... Pari päivää? Kyllä. Ettekö työ tuu kahtomaan? No tullaan, saatana, kun tässä on kuule lääkinnällisiä... toimenpiteitä suoritettaa. En minä voi enää ratsastaakaan, saatana, kun... No, kyllähän sinä voit ratsastaa, mutta voi se tulppa tuntua vähän helvetin ikävä tässä satulaata vasten, kun ei... No, tsikasi. Niin en tuota... Ole. Ei saa töniä. Ei saa tuota... kaataa toista maahan. Tai kuristaa. Kuristaa. Eikä tykkiä silmiä. No mitä siellä sitten saa tehdä, sotana? Hakata toisesta paskat pihalle. Pitää paljon no, nyrkein tappaa. Minäpä sen sain tuosta kaverista paskat pihalle ja tarvinnut edes lyödä kertaakaan, sotana. No niin, kolmannella. Yksi, kaksi, kolme! En mä kestä kahta päivää tulppa perseessä, ymmärrätkö? No kyllähän minä sen ymmärrän, mutta sinä halusit juotavaa ja minä sulle juotavaa järjestin, sotana. Niin no, tuo on kyllä ihan totta, että minä en kertonut, että millaista juotavaa. Mutta ajattelepa, sen sä olet ollut juo kuule sitä pullosta, ei. Mitä sinä olit juomassa, niin... Ei noin saa tehdä! Noin ei saanut tehdä! No. Kyllähän se... Okay, selvästi oli, mies oli kuule maassa jo ennen kuin tämä alkoi sitä kuristamaan, ei jäi sinä mitään ongelmaa ole kuule. Niin, mutta se rikko sääntöjä. No ei se sääntö, jos se on voittanut, niin kai se sen jälkeen saa kuristaa niin paljon kuin haluaa, satana. Niin, no se on kyllä, niin. Minä voin. No kun sinä kävit minun kimppuun mutapainin ulkopuolella. Minä en rupee vesisosata kuuntele, kun ämmät alkaa kirkumaan keskelle. No, nyt se saatana sata rollaria tänne, niin minä pääsen tuonne takaisin, kun lämpöön lämpöä tuonne vastaanotolle. Niin, no sinä... Jos sinä kerta minut oot kuristanut tässä tuota matsiaikana, niin pojamme uudestaankin ottaa se, mutta jos sinä oot sen ulkopuolella minun ruvennut kuristamaan, niin sitten sinä oot kuule ongelmissa. No mitä helvettiä, eikä se nyt... Maksapa nyt sille perkille lääkärille. Tolpilla saa pysyä. Helvetin huono olo. Minä maksan hampailas kohta. Niin. Mene kuule tuota oli... Mitä sinä sanoit? Tekö tuossa puskassa tuossa näkö tuo puska tuolla on? Minä en oo mikään pikkupoika. Tossa on tuo, no täällä tulee helvetti kattomaan, kuule. Iso mies. Tämä puska tässä, niin tota... Sitä kuule otat sitä, hierot kuule sinne pakaravakkos, sitä noita... Tota no niin, sitä neulasia hetken aikaa ja tota... Sitten sen jälkeen syöt sen oksan, millä olet hieronnut, niin tota no niin... Sitten se helpottaa se paskan tulo. Okei, minä kokeilen.
perkele! Mitä näyttää taas kerran perkele? Saatana. No jumalauta! Osta noin. Hetkeksi kun silmänsä käätä, niin heti jollain sotana... Hyppii silmille, sotana. No ei, sille vittiä nuu kaula. No mitä se sinun... Eihän sulla ei ole kaulaa, vittu. No se on se herkkämahanen kaveri tuo sinun kaverisi. Miksi sä sanoit, että mun pitää syödä toi oksa? No halusin vaan nähdä, että syökkö sä se oksa, minä niin sanon, satana. Minä oon tohtori, sun pitää auttaa. No minähän autoin, no helpottiko ne, kun hinkkasit persvakoon? Ei auttanut. No sitten minä olen käjetön, satana, sen jälkeen. Auttoi, mutta ei syöminen mitään.